Moi vaan ja tervetuloa katsoa uutta videoa. Tultiin Veetin kanssa Porkkalan niemeen. Täällä on käyty aikaisemminkin, tehty monta videoakin itse asiassa talvella ja kesällä. Ja sitten tuli mieleen, että yksi video, millä Veetikin, en viitti niitä kaikkia videoita kuitenkaan linkata tähän, niin yhden videon, missä Veetikin oli messissä ja Veeti on tänään messissä, niin oli toi 300 tilaajan spesiaali. Ja mä linkkaan sen videon tähän ylös, jos haluat käydä katsoa, mutta mä en ole poistanut noita vanhoja videoita, vaikka jotkut silleen ihan vähän silleen jopa nolottaakin. Mutta kun kuitenkin tässä kehitys kehittynyt ja itsekin kehittynyt videoiden teossa ja ehkä jopa puhumisessa, artikulaatiossa, mutta kuitenkin musta nämä on semmoinen kiva ajankuva, tuommoiset vanhat videot. Käykää vaikka huvikseen katsoa, miten innoissaan mä olin silloin, kun 300 tilaajaa tuli täyteen, niin siitä on pari vuotta, aika tarkalleen 2 vuotta varmaan aikaa. Niin. Täällä ollaan taas, tarkoitus olisi viikonloppu täällä viettää. Tultiin lounasaikaa vasten tässä ja alettiin heti värkkää tässä lounasta kuiva-aineksista. Ja tarkoitus olisi tässä viikonloppu viettää kaikissa rauhassa. Lähdetään varmaan vähän kävelemään tuonne rantaan. Ja täällä on ihan jäätävä tuuli tänään, kauhea puhuri käy. Ja tippui tossa yksi oksakin mun päälle, kun mä pystytin telttaa tossa ja tolleen. Mutta pidemmittä puhetta, niin tervetuloa mukaan katsoa videoa ja jatketaan tästä hommia. Miltä maistuu? Hyvältä. On tää parempaa kuin tää pussiruota. No niin. Tää on kuivattua, mut kuitenkin itse tehty. Thank you.
sanottava tästä Porkkalaniemestä, että tämä on kyllä vähän erilainen kuin mihin mä oon tottunut joskus lapsena. Mä muistan, kun äiti mut tänne aina toi retkelle ja silloin niihin aikoihin täällä ei käynyt kukaan. Tänä päivänä tilanne on vähän toisenlainen. Tämä on aika suosittu paikka, mutta ei kuitenkaan mikään silleen Nuuksio kansallispuisto, vaikka käsittääkseni tätä on kyllä kansallispuistoksikin kaavailtu joskus. En nyt tiedä, miten sen projektin kävi, mutta täällä on kuitenkin puitteet aika kohillaan. Täällä on ihan viime aikoina, viime vuosina panostettu noihin kaikki tulipaikkoihin ja sumuihin, ja täällä on aina polttopuita. Tää on kyllä kiva tällainen irtiotto, jos asuu varsinkin pääkaupunkiseudulla, että on lyhyt matka, niin, tai miksei muutenkin, mutta kuitenkin tänne on kiva tulla silleen vaan viikonlopuksi heittää tuonne teltta pystyyn ja nautiskelemaan elämästä. Ihan muina miehinä Veetin kanssa makoillaan täällä teltassa, kello on vasta vähän yli 5. Veetillä on tossa leffa ja mulla on kirja ja on vähän sipsiä ja tälleen perusmeininki, lauantaiolla meininki, mutta vähän erilaisissa olosuhteissa tällä hetkellä. Ja kamina lämmittää tuossa, poksuu tuossa vieressä ja täällä on varmaan, no on ainakin 20 astetta lämmintä, varmaan 25. Ja meri pauhuu tuo ulkona ja aallot lyö rantaa kauhean voimalla ja ihan hirveä tuuli. En tiedä kuuluuko mikrofoniin, että täällä on kova tuuli, mutta teltta ja kamina niin ei hievahdakaan. Et se on kyllä ollut tässä äsken. Tai tällä reissulla laitoin tuohon uudet semmoiset vahvat narut tuohon kaminaan. Ja se on nyt niinku ihan kunnolla laitettu kiinni omilla kiiloillaan tuonne maahan. Niin täytyy sanoa, että tämä setup on kyllä sellainen, että ei paljon tuuli heiluta tätä. Ja muutenkin sellainen fiilis, että ei niinku tarvitse pelätä, että kävisi tuon kaminan kanssa jotain. Vaan jotenkin tykkään kyllä tästä setupista erittäin paljon. Ja se on varmaan kyllä näkynyt näillä videoillakin, että mulla on ja tulee olemaankin. Niin aika monella retkellä nämä kamat mukana. Itse asiassa tuossa eilen tein ton parispulkka, ton ahkion, menisin sanoa kaminan, niin ahkion tuunasin ja vähän mallailinkin jo kamoja sinne sisälle. Tällä teltalla kyllä tullaan tänä talvenakin heittää monta reissua tosiaan. Niin odotan sitä kyllä, kun kuuta nousevaa. Me poltellaan Veetin kanssa vielä hetki kaminaa tuossa ja otetaan vähän lunta, ei lunta vaan lämpöä tupaan ja sitten sen jälkeen kömmitään tuonne makuupussiin ja mennään nukkumaan. Ja tänään on ollut ihan hauska päivä, huomenna vielä toinen retkipäivä edessä ja sitten ainakin niinku, mitä tuossa säätiedotuksia katoin, niin tämä tuuli ja myrsky pitäisi vähän laantua ja huomenna päästäisiin kenties sitten lennättää esimerkiksi droneekin tolleen.
Mutta ei tässä tänään ei tapahdu tän enempää, niin pistetään filmi poikki ja nähdään tosiaan aamupalalla ja hyvää yötä. Morron vaan teille kaikille. Kello on 10.30, aika myöhäinen aamiainen. Herättiin tossa tai kyllä tästä nyt on ehkä pari tuntia, kun mä heräsin, Veeti nukkui vähän pidempään. Mut kuitenkin aika pitkään nukuin minäkin, mutta kauniin se aamu herättiin. Lämpötilaa kiikukaaku plussan puolella, silleen 0 astetta plus 1 astetta. Ja linnut visertää ja aurinko paistaa tuo ulkona. Meillä alkaa Veetin kanssa ole leiri purettu ja kotimatka alkaa tästä. Ja oli ihan kiva viikonloppu. Tää oli vähän semmonen niinku plan B tää koko meidän reissu. Mun piti eilen itse asiassa lähteä, tai itse asiassa toissapäivä piti lähteä merelle melomaan yhteen saareen. Se olisi ollut aika hieno reissu, mutta se peruuntui ton kovan tuulen takia ja siirtyy sit eteenpäin. Toivottavasti se vielä onnistuu tänä vuonna, mutta tää on vähän tämmönen niinku välikausi, mitä tässä nyt oikeastaan elellään, kun kanotti tai melontakausi on ohi ja sitten toisaalta se talveretkeily, mitä mä oon nyt tässä uhonnut tätä ahkiohommaa ja tälleen, niin se ei ole vielä alkanut ihan vihreätä vielä täällä, vaikka elellään marraskuun puolivälin ollaan ylitetty jo ja tälleen, mutta siihen ahkien liittyen, niin seuraava video todennäköisesti nyt julkaisujärjestyksessä tulee olemaan koskemaan muun muassa se parispulkan tuunaamista, niin katoppa seuraavakin video sitten tämän jälkeen, ellei tässä nyt sitten jotenkin muutu nämä järjestykset, sitähän ei koskaan tiedä, mutta pidemmittä puhetta, niin me lähdetään tästä Veetin kanssa nostetaan kytkintä ja me nähdään sitten taas tuttuun tapaan niin seuraavassa videossa ja kiitoksia, kun jaksoit katsoa tänne videon loppuun asti ja hyvää talven jatkoa teille kaikille. Moi moi! Moi moi! Ja kiitoksia Veetille retkiseurasta. Heippa. Heippa.